Jeenari pitkästä aikaa. Nyt olisi tarkoitus, että ruveta tekemään videoita nyt, kun tässä on muuttotulo lauantaina. Ja sitten sen jälkeen olisi hyvä kuvata taas noita videoita. Ja en oikein kerennyt, kun on tätä häslinkiä, kun pitää valmistautua muuttaa ja pakata tavaroita. Mutta otan pienen videon, kun on Japanista tullut muut paketti mun vanhalta kämppikseltä. Katsotaan, mitä sisältää. Japan. Custom. Jotain. Joku tarkistan noin. Ihmeen tullimiehet. Katsotaan. Menee hetki. Siinä se oli oikein kunnon paketti saatana päällä. Katsotaan tuolla vissiin saa auki. Vittu kun on paketoitu hyvin. Saatana. Mitäs täältä löytyy? Siellä on joku kirje. Joo, mitäs täällä on? Siellä löytyy pienimuotoinen paketti. Tuntuu niin kuin olisi jotain tuttua ja turvallista siellä. Katsotaan mitä mun japanilainen kaveri on keksinyt. What the fuck? Tupakkia. Mitä vittua? Siinä on aika hasardia meina. Löytyy jotain. Japanilaisia tupakkeja. Ei helvetti. Vittu kun siisti paketti. 5 askia tupakkia lähettänyt mulle. Ei helvetti. Mitäköhän nää sisältää? Olis kiva tietää. Ei tätä paljon lue. Oi vittu. 7-staria ja karbinia. Mild Sevenia, larkkia, ja mitähän tää on? Ai tää on siisti paketti. Kentti. Sehän näinhän miltä maistuu japanilainen kentti. Oi vittu, on se makeva jätkä. No joo, se oli sellainen, mutta tuotas varmaan video, mä menen seinäjällä käymässä sellaista, niin pitää kaveri, kun mennään ruuvaamaan autoa, kun ostin uuden. Kuvataan sitä hetken päästä. Katsellaan. Ja siinä oli tuli vielä joulukorttikin, oli sillä kirjeessä. Merry Christmas and Happy New Year. It's Japanese tobacco. I hope you will like it, Hiroshi. Oli muuten cooli tää korttikaava siitä syystä äsken, kun... Vittu, kun se sitä auki jotenkin. Mut kumminkin... Olisiko tätä lattiaa vasta jotenkin? Ei, valo häikäisee niin paljon. Tää niinku näyttää, että nyt tuotaan 3D tästä portista. What? Sitten toi pukki tulee tonne ennenkin ylös. Kurkistelemaan. Lentelee ja kertoo tän tarinan. Ymmärtäis vaan. No joo.